Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Njet Molotov, njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Ruotsi, Suomi, Ryssänmaa, Moskovan oblasti. Molotovin koktaili oli olennainen osa yhteistä historiaamme. Niillä pantiin ryssälle luu kurkkuun. Puna-armeijan panssarikalusto pysähtyi Karjalan kannakselle. Mutta ryssän panssarivaunujen alta paljastui myöhemmin Suomi-poika, kerta kun ryssän tankit pantiin uuteen kuosiin, niin tilalle tuli suomalainen hakaristi. Gott sei Dank. Jumalan kädessä kansakuntien kohtalot. Sehän oli tuo Jumalan kädessä tuo patsaan nimi.